Morjes, ma, morjes vaan ja morjes mä oon Vespa. Ja tota, mukava nähdä taas teitä. Tai jos olette uusi, niin hienoa, että olette löytänyt mun kanavalle tai eksynyt jopa mun kanavalle. Tähän saa tilata sitten, jos siltä jossain vaiheessa tuntuu ja saa tykätä, kun siltä tuntuu. Uh, mun tuotiin Unessa nyt aika mielenkiintoisia juttuja. Siinä on aika pitkäkin historia se johti sitten eteenpäin siinä oli erilaisia bändejä, jotka sitten tota, oppi hienosti soittamaan, sitten tultiinkin toisesta maasta takaisin, niin ai niin täällä oli tää vanhakin bändi, ja mitäs nyt tehdään? No mitäs sitten tehdään, kun on aluksi ollut Suomessa bändi, sitten on menty Italiaan vaikka puoleksi vuodeksi, ja siellä on jatkettu musiikkiharrastuksia, ja siellä onkin mukava porukka, ja sitten tykkääkin siellä soittaa, ja sitten tuleekin takaisin Suomeen, ja uh, sieltä tulee bändin porukkaa mukana ja sitten Tota on on silleen, että hei, mulla on tässä vähän niin kuusi bändiä. Että... Ja sitten tulee Suomeen ja sitten on. Ai, niin täällä on tämä vanhakin bändi. Ja niin mitä sitten tehdään? Bändit yhdistetään, voimat yhdistetään, se harmonisoidaan. Ja siinä ajassa me ollaan nytten niin symbolisesti kuin aika fyysisestikin siinä, että eri heimot ja porukat yhdistyvät, mutta sitähän on jo tapahtunut aika paljon ja sitä tulee tapahtumaan. Mutta nyt uudella tavalla myös meidän sisäiset voimat yhdistyy. Ja me, luodaan, me tuodaan uusia voimia, mitä me ei olisi tiedotettu ollut olemassa, mutta mitkä on olemassa ja ne on aina ollut meissä myös. Mutta nyt mä haluan puhua yhdestä vanhasta voimasta ja siihen liittyvästä uudesta voimasta. Ah, eli, tai miten me voidaan harmonisoida se voima, mitä meillä on täällä käytetty Eli tämä videon otsikko onkin, että kyseenalaistamisen aika on ohi. Ja Jyrkikin tuossa vähän niin kuin sitä puhuu. Ei tarvitse enää silleen niin kuin... No sitä on nyt aika paljon tässä nyt muutamilla kuukausina. Jyrkikin on käynyt semmoisissa fiiliksissä ja... Eli Jyrki Pykäri valokanavalta. Ja muutkin tyypit on niin kuin mä oon itekin huomannut sitä ja on, on niin kuin himailut tuossa siinä, että koko ajan täytyy tuoda julki näitä, että näin on tapahtunut, nyt on nämä käynnissä, käynnissä ja niin kuin näihin koojuttu ihan muuta, että se on niin mun mielestä käyty. Ja, mutta sitä käydään vieläkin nyt sitten niin mediaa vastaan, on semmoinen taistelu ollut, infosota tietynlainen, eli paljastetaan, että hei, tämä ei ole oikein, tässä on, nyt oli P-uutinen, OTP-stä, tälleen. Niin, mä haluan siihen luoda uutta näkökulmaa, niin tästä ei tarvitse lopettaa, mutta se harmonisointi vaihdetaan siitä. Sen takia mä sanon, että kyseenalaistamisen aika on ohi. Nyt on aika kyseen eloistaa. Eli kyseen alaistaminen, kyseen eloistaminen. Ja eli mä luon tässä samalla uuden sanan nyt käyttöön teille. Eli mitä tarkoittaa kyseen eloistaa? määritellään oikein, mitä on kyseenalaistaminen. Ja itse asiassa tähän mä katson Wikipediasta määrittelyn, että mitä tarkoittaa, tai jostain sanakirjasta, mitä täällä nyt on kyseen. Mä itse määrittelen sitä tavalla, että on joku juttu ja sitten sanotaan, että se on perheestä. Niin näin. Mm. Joo, tää lukee Suomi-sanakirja Kyseenalaistaa, verbi, pitää jotakin kyseenalaisena, pitää jotakin todeksi väitettyä epävarmana. Eli esimerkki kolme oppositiopuoletta kyseenalaistajan hallituksen neuvottelua, mutta se, että miten niin kun, toimitaan ilman käyttää sitä sanaa niin tunteet tasolla Eli täällä on synonyymeja, moittia, kiistää, vastustaa, riitauttaa, kritisoida. Eli tämä on se energia siinä, että... Mä oonkin tähän pistänyt esimerkkiä siitä, että. Tai kirjoitin on tähän esimerkin, että. Eli tämä kyseinen eloistaminen, äh, niin mennään siihen kohti, mitä se tarkoittaa. Mä tuossa vähän jo kerroin äsken, mutta mä annan sille oman määritelmän sitten vielä tarkemmin, että se voidaan lisätä esimerkiksi sanakirjaan. Äh, jos joku haluaa lisätä sen sanakirjan, saa lisätä. Mä en aio itse sitä lisätä, mutta ehkä se lähtee levitä sitä jossain vaiheessa lisätä. Uh, eli tässä on nyt esimerkki kyseenalaistamisesta aluksi. Eli esimerkki mainoksessa. Mainoksessa lauletaan ärsyttävästi. Eli on joku mainos, sillä lauletaan ärsyttävästi ja sitten se on vaikka jossain Facebookissa tulee vastaan. Ja sitten tota, siihen kommentoi kyseenalaistaa, että ei näin. Tuo, tuo on ärsyttävää ja tuo on selvästi seuraajan kalastelua. Ei noin. Et kun siinä on sinne ärsyttävä, se ärsyttävää, että se, huomaa, että se on sillä ä, agendalla tehty, että se haluaa hu hakea huomiota sillä ärsyttävyydellä. Ei noin, tuo on ärsyttävää, kalastelette seuraajia. Eli toi on kyseenalaistaminen. Mutta miten toi sama asia sitten sanottaisiin kyseen eloistaen? Ja nyt mä määrittelen, mitä on kyseen eloistaen ennen tätä esimerkkiä. Eli kyseen eloistaminen on se, että luodaan kysymällä elämää ja loistetaan, eloistaa. Eli siinä on se elo, eli elämä, ja loistaa, eli loistaa. Eli se ei ole enää alaistaa, eli et painetaan jotain alas, vaan nyt se on kyseen e loistaa. Ja siinä on edellä ky kyseen, eli kysymys. Eli luodaan kysy kysymällä elämää ja loistetaan. Eli positiivinen luova näkökulma ratkaisu läheinen, ei supistava. Eli kun aikaisemmin ei noin, tuo on ärsyttävää, kalastelette seuraja, nyt, nyt, onko tuo tarpeellista noina Ja sitten tulee ratkaisu vähän. ehdoton, että tuohon häiritsevään ö, ärsytyslauluun luodaan parantavaa harmoniaa taustalle. Tässä me, me, ä, melodia -ehdotus huilulle Hui -e siinä, <laughs> siinä oli tuon me, melodiaehdotus eh, huilulle. Eli siellä voitaisiin lisätä huilutaustalle, tai jos tuossa vaikka oli huilu, niin se on tuommoinen Ehdotus, että lisätään siihen vähän harmoniaa. Eli tässä ei hei, sanota heti, että ei, ne tuo ärsyttävää kaaste Mitä sitten tapahtuu, jos joku sanoo vaikka. No vaatetus, vaatetuksen kritisoiminen on turhaa, koska jokaisella on oma muoti. Mutta okei, sanotaan, että jollain on, on joku todella semmoinen oksennuspaita päällä, että siinä on niinku ver, verta ja kuollut kissa ja kaikkea. Ja niin, tota, jos sä menet sanoa jollekin että et, ei, noin tuo ärsyttävä paita että niinku älä, älä, tee noin, niin sehän just tekee. Se aiheuttaa siinä vasta, vastareaktion ja se tekee sitä vaan enemmän, eli se ei auta. Sen sijaan, että sä että, että hei, toi on aika erikoinen toi sun paita, että että, miettinyt, että se saattaa aiheuttaa jossain negatiivisia fiiliksiä. Ja, mitä jos sä lisäisit tohon jonkun, jonkun tota, saako mä, saako mä tehdä sulle jonkun tota, täkin tohon, tai mit, miksi, ne, no, mitä niitä on, kun omillaan kiinni, niitä, mitä opiskelijat laittaa. Missä voi lukea vaikka jotain, että mikä luo siihen harmoniaa, että tota, mikä tuosta tapauksesta oli, että hei, tykkää vaan tällaista musiikista, mukavaa päivää teille. Niin tota, samalla se on myös se sopii se punkki että okei, okay, mukavaa mukava päivä teille, mutta sama aikaan, että se voi ottaa positiivisesti myös. Mutta okay, joo. Mut eli tuollainen... Eli kun näette jonkun vaikka negatiivisen uutisen, ja mulla on monesti ollut se, että kun on näitä kaiken maailman verojuttuja Suomea vertaa eri suuntia ja muuta, niin mä oon aina niihin ollut sitten, että oletteko miettinyt, että jos Suomessa olisi oma valuutta ja luotaisi omaa rahaa, niin se tarkoittaa sitä, että ei tarvitse olla vero ollenkaan, koska valtio voisi luoda oman käyttöön. Ja se tarkoittaa sitä, että voitaisiin lainata 0 prosentin korolla, tai voitaisiin lainata jopa miinuspuolesti tai antaa ihan hulluja maksuaikoja, että jos perustaa firman, vaikka jonkun ravintolan tai kuppilan tai mitä tahansa, niin perusteella sitten valtiolla, että mä tarvitsen 200 tonnia esimerkiksi, että täytyy olla kalusteisyyn, täytyy olla vaikka vuoden palkkoihin, ää, täytyy olla, suunnitella sitä, se täytyy rakentaa vaikka se niin juttu tai mitä tahansa sitten, se tietysti, jos se pitää rakentaa, niin saattaa olla isompi budjetti. Mutta kuitenkin niin sit se antaa se sitten, se vaan sitten hyväksytään ja sitten laitetaan vaikka 10 vuotta maksua, ja sitten jos ei pysty maksamaan, niin sitten ei pysty maksamaan ja sitten ei tule mitään ää, näitä ulosottoja tai muita systeemeitä tai muita häirinköintejä. Koska se systeemi on rakennettu sillä rahalla, sinne on otettu työntekijät, mikä sehän edistää kaikkia. Sitähän me tarvitaan täällä pitäisi luoda työpaikkoja. No, tämä on se paras tapa luoda työpaikkoja. Että kaikki kaikki voisi sitten olla, olla, ja tehdä näitä. Ja siellä voisi olla paljon työntekijöitä. Ja tarkoittaa sitä, että ei tarvitsisi olla kahdeksasta neljään työaikoja tai muuta, koska näitä asioita voisi, valtio voisi tukea näitä paljon enemmän silloin, silloin tota ja, että se raha ei olisi niin kuin se paasi. Niin, tämä asia meni tällä asiasta kukkarukkuun, mutta tämmöisiä Ehdotuksia heitän monesti, jos on jotain, että nyt verot nousee, niin mä en sillä, että ei näin, älkää nostako veroja, ootte Mä Vaan oletteko miettinyt muuten tota, oma valuuttaa ja sitten vähän kerron sitä eteenpäin, millainen se ratkaisu voisi olla. Eli kyseen eloistaminen on se homma. Oikein mukavaa päivää teille ja tota, muistakaa kyseen eloistaa. Ja kiitos lahjoituksista, joita on tullut. Tuossa tuli muun mm. muassa 30 lahjoitus vähän sitten. Ja tota, saa lahjoittaa Suomen Klaktiselle liitolle ja saa lahjoittaa mulle henkilökohtaisestikin, jos haluaa. Tuolla se Suomen Galaktisen liiton tili on, on, tuolla tiedoissa. Siellä voisit viestissä ilmoittaa, jos se menee sitten vaikka mulle, niin tota, tai kysellä multa IGstä tai jostain lisätietoa, vaikka Facebookista, niin voi sitten antaa omankin tilinumeron. Niin tota, näillä mennään ja tota, on kaikenlaista tässä menossa mielenkiintoista ja, ja koitan kysen eloistaa myös itseäni, että ei aina ole niin kuin liian kriittinen tai negatiivinen, vaan on enemmän sillä niin katsoa se, että positiivista luo siihen jotain aina uutta. Sitä mä oon löytänyt itsessäni uh, ja tota, oppinut löytämään ja on hyvin tietoinen omista ajatuksista. Siellä on paljon semmoista ekon kerrosta vielä, on kaiken maailman ajatusketjuja ja toiveita ja tämmöisiä, mitkä saattaa olla sitten uh, tuntuu painostavalta, jos hirveästi tavoitteita eikä vielä ole siinä, mutta se, että niin kuin viime videolla sanoin, niin nauttikaa siitä, että te olette Hyvä Hyväksykää se, että te olette matkalla, kun me aina ollaan. Vaikka päästä servan tavoitteeseen, siinä tulee uusia tavoitteita. Niin mitä jos olisikin koko ajan onnellinen siinä matkalla? Niin, niin pyritään siihen. Sitä mä koitan työstää itsessäni ja käyn sitä eteenpäin. Ja omaa fyysistä hyvinvointia parantelen tässä. Uh, että siinä menen eteenpäin ja nautin kesästä ja kyseen eloistan totakin, että siinäkään ei tarvitse olla nyt niin piskava, että täytyy olla täydellinen heti, vaikka tavoitteita on. Ja siinäkin on vaihtoehtoja eri tavalla toimia sitten, jos haluaa vaikka alkoholia tai röykiä korvata jollain, niin onhan tuo juttuja ja muuta, en tiedä lähdenkö niihin, mutta niin, ja kaikenlaisia vaihtoehtoja on olemassa ja mikä sitten on itselle parasta, niin sitä kannattaa miettiä. Esimerkiksi alkoholintopisseja voi juoda tai voi juoda vähemmän tai voi juoda harvemmin tai voi juoda sen pari ja sitten juoda paljon mehua. Sitä, sitä, mä oon nyt tässä tehnyt aika paljon, että tota, eilenkin oli muun muassa parissa join vain mehua, kahvia ja vettä. Siellä oli aika, aika nyt painostava ilmapiiri johtuen siitä, mitä siellä sitten tapahtuu ihmisten kesken ja muuta. Mutta mä en nyt lähde siihen, mä en kenenkään fiiliksiä, että mä kyseen elostan tämänkin jutun, että sellaista välillä pari on ja se kehittää. Se kehittää myös oma, omaa psyykettä, kun pystyy olemaan välisemmassa ympäristössä, missä tulee vaikka riitoja ja sitten myös sitten ö, asettautua myös sitä sivuun, että täytyy identifioitua niihin juttuihin myöskään. Se on hyvin tärkeää, että identifioidu liikaa omin ajatuksiinsa, omin oletuksiinsa, itsestään ja niin edespäin. Ja, eli kun on kaiken maailman tunnetiloja ja juttuja, haluaisin olla nyt vaikka, nyt on vaikka työtön, niin älä, älä niin kuin identifoidu siihen laatikkoon, mikä sä oot itsellesi luonut. Joka tarkoittaa sitä, että sä voit olla työtön ja sit sä voit olla mennä sinä, mutta sit sä voit myös ehkä kyseeneloistaa sitä, että mitä sä voisit sitten, mikä olisi semmonen duuni, mikä olisi, antaisi ne työttömyyden vapaudet, mutta olisi mukavaa tehdä. Näitä on esimerkiksi kaiken maailman ja tällaisia juttuja. Niin tota, mennään eteenpäin asioissa ja näin edespäin. Tosiaan vieläkin on, nyt kun mä ymmärrän tai tiedostan, että on nämä ajat, että kaikilla ei ole niin paljon rahaa käytettävissä ja säästetään eri jutuista ja muuta. Niin Suomen Galaktisen liiton jäsenyydet on, on ne ne on kaikki jäsenyyt, mitä on, on vuosijäsenyyksiä, on perusjäsenyys ja jäsenyys, niin kuuluu tosiaan se neljä jäsenlehteä. Ö, eli nämä aikaisemmat jäsenlehdet, neljä mitä on tullut, ja sitten viides tulee tämän vuoden ö, lopussa vielä. Eli, so, eli yhteensä viisi tulee sitten jäsenille niin perusjäsenille kuin kunniajäsenillekin. Mutta kunniajäsenillä on vähän enemmän etuja, että siellä on tota, ö, eksklusiivisia kanavoituja, kanavoituja äänitteitä ja videoita sit muun muassa teille on siellä. Eli kansi mietti, haluatko perusjäsenyä vai Nyt on ehkä paras aika ottaa se kunniajäsenyys, koska se on nyt vaan sit 22 euroa, 22 euroa, ja se on se koko vuosi sitten. Eli ei mikään kuukausumaksu, vaan koko vuosi on 22 euroa, 22 senttiä, niin kulon ja kaikki edut. No perus, jos se nyt on sitten vielä heikompi rahatilanne tai jotain, tai niin säästää ja vielä enemmän, niin perusjäsenyys on 11 euroa, 11 senttiä, mutta siihen 11 euroa, senttiä, 11 ja sitten tota, niin kolme euroa postikuloja tulee noihin vielä, että saa ne jäsenkortit. Mutta jos on työtön tai eläkeläinen tai muuta, niin sitten se on nolla euroa postikulut myös. Tuossa videon alla sitten on siitä lisätietoa käyttäkästä koodia Magister 50 tilatessa sitä. Jos se joku unohtaa laittaa, niin mä annan silti tässä kuukauden aikana vielä näitä puoleen hintaan silti, koska mä tiedän, että ne on varmaan luultavasti nähnyt tänne, että se on alennuksessa... Tai jos ei ole, niin se on kiva yllätys sitten heille, että se on silti puoleen hinta. Mutta laittakaa se silti sinne, niin tota, helpottaa mun ei tarvitse sitten erikseen ilmoittaa viesti sitä. Mun ei tarvitse ilmoittaa että hei, nyt on yllätys, koska vielä sitten homman. Uh, niin, joo, tälleen. Uh, oliko mulla tässä jotain muuta? Ei muuta. Saa liittyä Suomen liiton jäseneksi. Saa lahjoittaa. Saa tykätä videosta, jos tykkää. Saa tilata. Saa keksiä jotain muuta mielenkiintoista. Tuolla on kaikki mun linkkejä. Saa liittyä mun ig -seuraaksi ja niillä on ilmoittele jutusta saa liittyä Facebookkeihin, siellä on kaikenlaista. Selatkaa niitä ihan omalla ajalla, ajatuksella. Ja tota mun kanavalla on sit myös lisääkin videoita, jos sinne haluaa mennä seikkailemaan ja kuluttaa aikaa siellä. Ah, Kyse eloista, en ehkä jopa mun videoita. Se voisit tehdä näinkin, se voisit tehdä näinkin. Ootko miettinyt? Hmm. Tällä tavalla me voidaan yhdistää ne energioita, koska... sen verran vielä tästä kyseen alastamisesta, että kyseen alastaminenhan on niin alaspäin painavaa ja supistavaa ja erottelevaa energiaa. Kyseen eloistaminen, se mitä mä sitä näen, miten sitä kannattaa käyttää, on juuri se, että se, se on yhdistävä energia. Eli siinä nähdään se toinen, mutta halutaan auttaa toista. Tietysti tai kyseen alastamisenkin tarkoitus auttaa jollain tavalla, tai jotkut naamioisen auttamiseen, mutta siitähän tulee se on aika karmanen juttu, koska se tulee aika nopeasti kyseenalaistamisesta tulee paska fiilis itselle. Mä oon huomannut sen tässä lähivuosien aikana, että aika lailla heti, kun se jotain laittaa tämmöistä nyt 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 ny, ny, päin vittua, että teitte väärin, niin tulee itselleen paska fiilis. Ja se on vähän semmoista sitäkin tarvitaan, mutta se kääntyy itseään vastaan, niin muistakaa, että te saatte tehdä nyt sen, mutta yhdistäkää siihen muuttakaa sitä energiaa hieman eri, harmonisoikaa se kyseen eloistamiseksi. Näin. Tässä oli taas parhaat vinkit niille, jotka katsoi loppuun asti, mutta mä kyseen eloistan sen ehkä. Kaikkien ei tarvitse katsoa loppuun asti. Kiitos. Nähdään tulevilla videoilla ja veskuitta Se on morjes.